Kannabis. Kilahtaa nuppiinko metrinen alko? Vittu. Voit jo kuvitella. Viimeksi Konnussa sain näin hyvää kannabista. Vittu. Viimeksi sielläkö? Mitä vittua? Mitä vittua? Jää, tulkaa ryyppää. Vittu. Saatana juopot. Vittu. Olet jättänyt mitään. No mites mestari? Tulkaa maistaa tätä helvetin hyvää kinkkua. Vittu. Kinkkua. Hyi. Hei, lähdetään kaikki tonne baariin ryyppäämään. Siellä on kuulemma jekkuvatteria tosi halvalla. Näyttäkääs paperinne. Tänne ei alaikäisillä ole asiaa. Voihan Vihtori. No niin. Kaivakaa paperinne esiin. Ei niitä ennenkään tarvinnut. On. Muistan sen. Vuonna 1984. Minä näytin paperini. Tulkaa sisään, lapset. Talo tarjoaa kierroksen. Olkaa vaan. Meille. Minä. Ostan omat juomani, enkä juo teidän litkujanne. Kuules, tyttö. Mä oon tappanut ainakin 100 lohikäärmettä. Osaat siihen? Vittu lisää! Aletaanko laulaa sitä laulua? Pontikkaa, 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 pontikkaa. Hei, mitä tää on? Kauhea tunne. Onko mä päissäni? Tarjoilija, tuo vielä yksi. Vielä menee yksi. Voi vittu! Siideri ei tippaakaan, hei pontikkaa, pontikkaa. Siideri ei tippaakaan, hei pontikkaa, pontikkaa. Siideri ei tippaakaan, hei pontikkaa. Siideri ei tippaakaan. Lisää pontikkaa. Pippin! Pontikkaa, pontikkaa, siideri ei tippaakaan, hei hei. Vittu mikä olo.